mitään nyt tästä kuvasta. Niin siis sitä mä ihmettelin, että eikö tässä ole sitä kirkkautta säädettyä? Saa. Me jätkö ruveta nyt eteen. Hei, otetaan puuto! Kutsi! Tähän on hyvä Misan kuvia. Nyt se on kirkkaamalla, nyt se näkyy ihan hyvin. Eilen se oli niin hämärällä just. Tai se oli normaali, ei tässä ole kuin normaali ja kirkas vaihtoehto. Nyt se on kirkas. Joo. Joo. Silläpä se saa melkein olla. Se on sisähalleissa sitten talvella, kun se saa sillä normaali. Sillähän se on kato varmaan ollut. Ota ne molemmat. Toinen pyly alle ja toinen jalkojen alle. Katsotaan monta maalia ja kuvaa. Joo, ei ole taas meikäläisen vahvuus täällä. Petletin alkaa hyvin. Aika varova, mitä aloittaa. Aika vähän taitaa pojillakin pelejä olla alo. Kuvasin. Yes. Meinasin unohtaa zoomata ulos. Niin joo, eilen totesi, ei paljon kannata zoomata. Olisiko toi Jere syöttö? Syöttö. Vai karkasko, en tiedä. Nyt mä en lupaa, että maalintekijä näkyy kuvassa, mutta maali näkyy. Mennään.
olisi tuolla tullut enemmän maalle. Sehän on musta. Niin se pitäisi oikeasti. Eikö itse asiassa, enpäs muista. Oli. Joo, kuvitteelliselta vitosen viivalta se pitäisi. Joo, kuvitteelliselta vitosen viivaltahan se piti. Sillä se oli meillekin viime. Sillä se on piirissä. Yksi asia etu ainakin. Veikku riittävä takaa!
Viisi on jo. Täällä on ainakin kolme. Niin mä oon jo nähnyt. Kolme mä oon kanssa nähnyt. Niin kaksi oli sillä Ai no sit on, siis toi Alttihan laittoi yhden sen roiku. Niin eli sitten minä varmaan äsken jo kolme. No en oo ihan varma. Mikä niin, eli neljä on sit ainakin. Valttihan laittoi tuolta siis laidasta. Niin, eli neljä on ainakin. Ilmeisesti. No nyt. Valtin roikkuista Mika teki uutisia. Maata pitkin antaminen on ollut paljon parempi. Maalivalo vilkkuja 06:lla. Niin tässäkin oli kolme syöttöpaikkaa, niin itse piti yrittää päinvastasta. Saat kuvas. Saat kuvas. On niin kuin eessä, sanotaan näin. En mä tiedä. Taas tuli maali. Tuo on rankkariin. Pelaa oma. Pillin suuhun, mutta ei sitten puhu. Oli sen verran varmaan jo eroa. Selvä rankkarihan oli siis. Kaatukin, kun toinen ensin juoksi niihin. Hieno Matias! Ihan hyvä tossa tilanteessa. On. Ei oo mitään väliä.
Veikko, ihan. Minä vaan, laita vaan peliin. Vielä tänne päin, vielä. Matias, kato keskelle. Meni tonne pikkumaaliin. Tuli sinä myös. Se on tuolla pienessä maalissa, pienen maalin sisällä. Tulee lämmin, kun käytti pitämässä sen ja tuossa on tähän maalin. Vähän luulen, että ei ehkä ollut. Tää oli tää pakki. Ei, niin oli mennä. Eilen oli harmi, kun nyt kuitenkin tosi hyvä, että juoksut, niin ainakaan se eka ei lukkaa, että siellä toinen kyllä on ihan perään jälkeen. Aika hyvä oli. Varmaan lahjattu tuomarit. Niin. Onne jo ottanut yhden. Kohta annetaan jo toisen. Eiku. Tuollakin taitaa olla. Eikö siellä ole? On. Joo. Ei olisi ollut palautuksessa. Matias, valmis. Ois toki. Ei ollut toika. Kulma. Hyvä torjuntaa. Veikku, kaikki puskuihin oot mennyt näin nyt otsalla. Veikku, lähdet liian kaukaa. Siellä on ihan vapaata valkeita. Kaksi tiloni on ihan kiinni, mutta ketään siellä. Viitellä poikki. Tiivistää. Vili on siinä kaksi nelosessa ihan kiinni. Jokaiselle on pelaaja. Ei lennä kyllä pojilla.
No nyt tuli siksi. Ei nyt pelaa lyhyen. Passassa vähän korkeampi. Oliko siellä vähän painia vai? Kato, 3-0, mutta ei alti jaksa. Turhaa meni paitsi, ei se ollut mikään hätä. 3-0. Mitä? Niin, kaikilla on puolen kentä. Joo. Tää on kilpamaailma, kato. Noinhan 0-5 sarjassa. Niin, mä tarkoitin, että, mutta siis... Niin. Niin 0-6 ei ole. Ei ois vielä oikeesti. Sitten ois se, mutta sitten kilpamaailmassa niin. On jo kaikilla se. Niin. Sitten mä just mietin, että oliks kilpamaailmassa ekana vuonna vielä. Mut ei oo siis. Ekana vuonna enää tätä. Hyvä Vekku! Pikku hae! Isoissa olisi ollut. Niin, jos oli niin lähellä. Niin. Hertan pelissä. Niin. Puolustaja pikkasen pidempi. Hänkin tekee nyt. Hyvä haku. Niin, se on aika monta torjunut. No, tosi hyviä. Siis liimaa. Niin, niin. Saa silleen näppärästi, ettei jää pomppuvaa. Monta maalia tulee. Venkku vaan surffailee sen. Ottaa vaan katkot ja laittaa sitten yhden. Ei sitten mistään. Niin, sä vaan äskenkin mietit, että ajatustakaan tuota kauempaa. Ei. Eikä nyt ehkä tarvittaisi se pelissä. Joo, mä tiedän, mullakin on tämmöinen kylmä. Lähetään tuohon kohta tuohon alas. Siellä on. Hyvä yritys!
ostanut, että mun on takas sillä lähtenyt. Kelle? Tulla harkkaan. Mun tulla kaupungissa. Mä olen kyllä samalla autolla. No niin, tuolla oli toi Joona on pakki, kato, kun se jotenkin on koko ajan venkkohan siellä on pakin paikalla. Kun niillä on alempia yleensä. Niin on, mutta kato, kun äskenkään niin ei siellä ollut kuin toi oikea puolustaja venkku alhaalla. Joo. Mä jään nyt sun ne tavarat. Joo, mä otan ne. Tää laittaa se menemään. Ottan, hei, jaa kännykkä. Mitä? Sulla on nopea kännykkä yhteys, jaa se. Joo, siis mehän maksetaan jostain kauhean kallista. Ei se, mutta se ei ole, siinä ei ole uppia kovin paljon. Siinä voi olla niinku sisäänpäin nopeampi yhteys kuin mitä ylöspäin. Niin. Niissä monesti on. Jos todennäköisesti sun kännykkäkin työntää sitä niinku tosi paljon. Mäkin työnnän kännykällä. Joo, kato, kun ei se kestä parikit minuuttia. Joo. Oho. Eikö pyydä? Ei mitään Sen! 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 Sen!
tavat. Miko, tuu vaihtaa.